Perustoimeentulon tuen menot ovat kasvussa, näin arvioi Kela. Viime kuussa lähes 150 000 ihmistä sai perustoimeentulotukea, mutta tuen tarvitsijoita arvioidaan olevan enemmänkin. Studiossa ovat nyt Kelan etuusjohtaja Anne Neimala ja SOSTEn pääsihteeri Vertti Kiukas. Hyvää huomenta. Huomenta. Kela on nyt tehnyt tällaisen karkean laskelman siitä, että millaisia nämä perustoimeentulotuen menot nyt tässä vaiheessa ovat, niin millaisista summista nyt puhutaan? Joo, tällä hetkellä on arvioitu, että perustoimeentulotuen menot tulevat tältä vuodelta olemaan noin 850 miljoonaa euroa. Ja jos tätä lukua vertaa vuoteen 2015, josta meillä on tämmöistä vertailukelpoista tietoa, niin silloin tässä on ihan selkeästi kasvua, noin 100 miljoonaa euroa. Et tällä hetkellä ei toki vielä tiedetä, että mikä tämä todellinen määrä tulee tältä vuodelta olemaan. Ja tässä on jo silloin, kun tätä Kela-siirtoa valmisteltiin, niin valmistauduttiin siihen, että tämmöinen alikäytön poistuminen nostaa hieman näitä menoja. Et ihan sen puitteissa edelleen ollaan menossa näiden arvioiden puitteissa. Vertti, olet sosiaali- ja terveysalojen yhdistysten kattojärjestön puheenjohtaja, niin miltä luku sinun korviisi kuulostaa? No tietysti se, että toimeentulotukea maksetaan näin iso määrä, niin kuulostaa isolta. Se kertoo minun mielestä ennen kaikkea siitä, että tämä meidän perusturva, joilla ihmisten pitäisi tulla toimeen, niin ei ole riittävällä tasolla. Ja siitähän Suomi on saanut esimerkiksi Euroopan neuvostoltakin huomautuksia, että perusturvan taso on liian matala. Että meillä on ihmisiä, jotka saa toimeentulotukea vuosi toisensa jälkeen ikään kuin pysyvästi, vaikka se on tarkoitettu tällaiseksi tilapäiseksi sillaksi yli niin kuin sen vaikean hetken, niin meillä on käytännössä pysyvästi toimeentulotuen varassa olevia henkilöitä. Siitä se ennen kaikkea kertoo. No, sanoitkin Anne tässä, että tähän oli varauduttu tähän menojen kasvuun, niin mitkä siellä on ne keskeisimmät syyt siellä taustalla? Se oli nimenomaan tämä arvio, että Kelasta on helpompi hakea toimeentulotukea kuin mitä kunnista on aikaisemmin ollut. Ja se on niin kuin se keskeinen syy. Mutta samanaikaisesti tässä on kyllä myös työttömyys noussut. Eli vastikään julkaistiin vuoden 2016 työttömyystilastot. Ja siellä näkyy erityisesti se, että työmarkkinatuen saajien määrä on kasvanut. Se oli viime vuoden lopussa aivan ennätysmäärä. Ja vaikka tällä hetkellä nyt sitten työllisyys on kohenemassa, se kohdistuu ennen kaikkea ansioturvan puolelle, ei niinkään tänne työmarkkinatuen puolelle. Ja toisaalta nyt sitten on nähtävissä myös se, että sosiaaliturvaa on heikennetty ja kiristetty tässä parin viime vuoden aikana, ja se väistämättä näkyy myös sitten täällä saajien määrässä. Niin aivan, eli se perustoimeentulo tai se perussosiaaliturva ei enää riitä, vaan haetaan sitten lisää siihen päälle. Kyllä näin, siis meillähän on nykyisen hallituksen aikana selkeästi leikattu perusturvaa, meillä on nämä indeksit jäädytetty, ja nyt parhaillaan esimerkiksi eduskunnassa on sisällä tämä asumistuen leikkaus, ja siellähän suoraan sanotaan niissä perusteluissa, että kun tästä kohdasta säästetään, niin se johtaa esimerkiksi, että arvioidaan nyt 10 miljoonia, joudutaan taas maksaa lisää toimeentulotukea. Ja siinä on sillä tavalla myöskin, jos ajattelee, tässä viitattiin tähän paranevaan työllisyyteen, niin se, että leikataan tällä tavalla ja lisätään toimeentulotuen käyttöön, niin se ei ainakaan sitä auta, koska me tiedetään, että toimeentulotuen varassa on tosi vaikea työllistyä. Se loukku on tosi iso, melkein euro eurosta leikkaantuu pois. No, perustoimeentulotukea voi saada henkilö tai perhe, jonka tulot ja varat eivät riitä välttämättömiin jokapäiväisiin menoihin, niin millaisia ihmisiä ja ryhmiä siellä on, jotka toimeentulotukea hakevat ja saavat? Toimeentulotuen saajissa on hyvin monenlaisia eri tilanteita. Ehdottomasti suurin ryhmä on työttömät, eli se muodostaa todella merkittävän osan siitä. Valtaosa heistä on yksin asuvia, mutta toki siellä on myös perheitä ja erityisesti yksinhuoltajat muodostaa verrattain suuren ryhmän. No, millaiset ryhmät ehkä tarvitsisivat tässä sitten niin kuin opastusta tässä, niin kuin tässä tällaisessa perustoimeentulotukiasioissa? No varmasti sellaiset, ylipäänsä jos ajattelee sosiaaliturvaa, niin tämä ei poikkea siitä, että sellaiset, joilla on ehkä puutteelliset perustiedot siitä, miten tämä järjestelmä toimii, niin tarvitsee sitten opastusta tässä hakemisessa. Ja siinä uskon kyllä, että tämä Kela-malli, jossa koko maassa myönnetään samoin ehdoin ja samoilla järjestelmillä, niin auttaa kyllä tässä. Mutta jos nyt ajatellaan vaikka niitä, jotka ei hae, ja kuitenkin silloin puhutaan erittäin köyhistä ihmisistä, niin siellä varmasti esimerkiksi tämmöiset
vanhat ihmiset, joilla saattaa olla erittäin korkea kynnys, sitten viitattiin tähän alikäyttöön, sillähän tarkoitetaan suomeksi sitä, että olisi oikeutettu toimeentulotukeen, mutta ei syystä tai toisesta hae sitä tai tiedä, että voisi hakea, niin kyllä siellä esimerkiksi siihen liittyy edelleen paljon tämmöistä niin kuin vanhan sosiaalihuollon stigmaa, että ei haeta, siis kynnys mennä hakemaan toimeentulotukea on tavattoman korkea. Ja se varmaan niin kuin kasvaa se kynnys, mitä vanhempiin ikäluokkiin mennään. Millaisia, vaikea varmasti arvioida, mutta millaisia arvioita on tehty siitä, että kuinka paljon on sellaisia ihmisiä, jotka ei hae tätä toimeentulotukea, vaikka siihen olisikin ehkä oikeutettu? Siitä on vuosien mittaan tehty hyvin monenlaisia arvioita, ja kukaan ei oikeasti luotettavasti pysty sanomaan, että kuinka paljon näitä henkilöitä on. Ja silloin, kun tätä Kela-siirtoa valmisteltiin, tehtiin taas arvio siitä, että kuinka paljon tätä niin sanottua alikäyttöä on. Ja silloin ne arviot olivat kyllä varsin suuria, eli siellä puhutaan lähestulkoon 200 000 kotitaloudesta. Mutta että lakia säädettäessä arvioitiin kuitenkin, että kaikki eivät koskaan tule sitä hakemaan, vaikka se olisi mahdollista. Et silloin arvioitiin, että ehkä noin 28 000 kotitaloutta olisi enemmän tämän alikäytön poistumisen takia kuin mitä on ollut aikaisemmin. No mitä näistä ihmisistä tiedetään? Tiedetäänkö mitään? No hyvin vähän, mutta niin kuin tässä tuli esiin, niin tämä on jonkinnäköinen sukupolvikysymys myös, eli eläkkeensaajissa aivan varmasti on niitä, joilla voisi olla oikeus toimeentulotukeen, mutta eivät sitä hae. Ja sitten on totta kai myös ihmisiä, joilla ehkä se toimeentulotuen määrä jäisi suhteellisen pieneksi ja ovat sitten arvioineet, että eivät näe sitä vaivaa, että hakevat. No kuinka tärkeää se olisi saada yhteys näihin ihmisiin ja ehkä saada heidät tähän toimeentulotuen piiriin? No kyllä, jos ajatellaan ihan arkipäivän elämisen helppoutta, ettei tarvitse niin kuin jokaista penniä laskea, niin kyllä se tietysti olisi hirveän tärkeää. Jos ajatellaan, että toimeentulotukeahan saa vaan äärimmäisessä niukkuudessa elävät henkilöt, niin kyllä siellä ikään kuin sen jokapäiväisen elämän sujumisen kannalta varmasti jokainen euro on tarpeellinen. Et siinä mielessä se, että kun esimerkiksi Kela kehottaa hakemaan takuueläkettä, jos siihen on oikeutettu, niin varmaan jollain aikavälillä, kunhan meillä on kaikki rekisterit ja muut niin kuin siinä kunnossa, että näin voi tehdä, niin voisi varmasti harkita sitä, että Kelakin sitten olisi yhteydessä esimerkiksi näihin ihmisiin. Mikä siinä on se suurin haaste, että näitä ihmisiä ei saada tavoitettua? No jollakin lailla, jotta me pystyttäisiin heihin olemaan yhteydessä, niin meillä pitää tietysti olla heitä koskevia tietoja. Ja parhaiten pääsemme siihen käsiksi silloin, kun he ovat jonkun muun etuuden saajia Kelassa. Silloin meillä on heistä riittävästi tietoja. Et jos he eivät ole millään lailla asiakkaina meillä, niin silloin se on vaikeaa. No tosiaan perustoimeentulotukiasiat siirtyvät tässä vuodenvaihteessa Kelalle. Sen tiedämme, että se ei siirtynyt ihan ongelmitta, niin Vertti, millä mielellä SOSTE on seurannut tätä siirtoa ja sen jälkeistä aikaa? No kyllä sitä on meillä on sosiaalibarometri, joka on nyt tullut vuosittain ja siinä on seurattu sekä ennen että nyt sitten, kun tämä siirto tapahtui ja ensi vuonna tulee sitten vielä yksi osa, ja se on niin kuin yhteistyössä Kelan kanssa suunniteltu nämä kysymykset. Ja kyllä ikään kuin jos katsotaan, että mitä silloin noin vuotta ennen siirtoa, niin kuin sosiaalibarometri kertoi, niin kyllähän se suurin piirtein tällaisista ongelmista kertoi. Ja on varmasti niin, että olisi voitu paremmin valmistautua tähän ja ennakoida sitä, että paljonko työtä se vaatii. Se on vähän erityyppinen etuus kuin mitä Kela on muuten myöntänyt. Ja, mutta ehkä yksi semmoinen, mikä täytyy tässä nostaa esille, mikä ei ole Kelan riippuvainen asia, on se, että Kelaltahan puuttu paljon tietoa ja Kelan on vaikea ikään kuin tietoturvasyistä saada tiettyä tietoa. Että siihen olisi ehkä voinut pohtia jotain tämmöistä poikkeuspykälää, jolla Kelalle olisi voitu siirtää kunnista tiedot, mutta se ei ole niin kuin Kelan riippuvainen asia, vaan no, se on enemmän lainsäätäjästä kiinni. Aivan. No miltä tilanne tässä vaiheessa näyttää? Onko jonot pienentyneet vai miltä vaikuttaa? Tällä hetkellä tilanne on ihan hyvä, eli päätökset saadaan noin 4-5 päivässä, eli tilanne on ihan normalisoitunut. Ja Kela on nyt pyrkinyt kartoittamaan tässä viime aikoina asiakkaan elämän kokonaistilannetta uusilla tavoilla, niin millaisia tapoja tässä nyt on ollut ja miten ne on onnistunut? Joo, eli useallakin eri tavalla pyritään kartoittamaan sitä asiakkaan tilannetta, että tämmöisinä ihan uusina
tapoina on ollut, että jalkaudutaan sinne asiakkaiden sekaan semmoisiin tilaisuuksiin, missä on paljon väkeä paikalla. Et viimeisin esimerkki oli tämä asunnottomien yö, jossa oli sitten myös Kelan palveluneuvoja paikalla. Ja toisaalta sitten meidän, silloin kun asiakkaat asioi meillä joko puhelimitse tai toimistoissa, niin pyritään kartoittamaan vähän laajemmin sitä heidän tilannettaan, ei pelkästään sen akuutin tilanteen osalta. Ja sitten tärkeää on tietysti myös se, että kun osa asiakkaista asioi verkon kautta, eli ei koskaan tavallaan tapaa sitä Kelan palveluneuvojaa, niin silloin myös sen hakemuksen käsittelyn yhteydessä pystytään havaitsemaan tiettyjä asioita ja ottamaan tarvittaessa yhteyttä sitten asiakkaisiin ja myös sosiaalitoimeen. Anne Neimala, Pertti Kiukas, kiitos haastattelusta. Kiitos.